äiti on? Mitä toi on? Ja mikä tää on? No tää on mämmilive. Ja No totta. tää on mämmi. Ja mitä se on? Pasteijaa. Pasteijaa. Tänä vuonna me täällä Rautakorpien mämmitoimikunnassa olemme päättäneet yhdistää pääsiäisherkut samaan kulhoon. Eli siis laitamme mämmin päälle Pasteijaa. se on pashaa, mutta pasteijaa, eli rahkaherkkua. Koska siis mämmin päällehän, tärkeintähän siinä on, että siihen laitetaan jotain valkosta. Joo, voi jo ruveta aukomaan. Ja Ei. tänään yhdistetään nämä. Hyvä. Aletaan laitteleen. Hei, meillä olikin tämmönen jo avattu mämmi. Tää on vähän kuivaa. Onneksi meillä on aina pari mammipakettia tuolla. Mammipakettia. Niin otetaan nyt tää tuore tähän. Se oli vähän epäilyttävän näköinen. Se varmaan ihan syötyvää, mutta laitetaan nyt kuitenkin tätä. Katsokaa. Mitä? Se kimmeltää. Ai. Kimmeltävää mämmiä. Eikä murre. Okei. Mä en saanut mun pasteijaa auki. Pasha on nyt iäksi pasteja. Mä voin Eemeri avata. No Rauli avaa. Kato, Raulilla on tää hammastaktiikka. Niin on. Tosi hyvä. Noin. Joo, Mä vittu noin. kuluttaa hampaita tommos. Sä säästelet sun hampaita. Okke. No pikkuveli pisti omansa sitten Hei, saanko mä vähän enemmän? mämmiä. Joo. No todellakin. Pitääkö Saanko Rauli mä vähän enemmän? mämmiä? No todellakin. Yhteen on hyvä. Joo, meillähän menee tällainen yksi lootallinen tässä kerta. Menee kokonaan. Eemeli, kauppareissulla viimeis kun me musta on? Se on rusina. Viimeis kun ostettiin mämmiä, niin Eemeli sanoi, että ostetaan suosiolla 2 kerrallaan, niin ei heti lopu. No okei, kokonaan sinne vaan. Noin. Ei enää. Eikö? Sori. Mä aloin nyt vaan laittelee. Noin. Sitten niitä lusikoita. Sulle ja sulle. Onpa hyvää. Onks hyvä? On tosi hyvää. Ota sillä lusikalla. Okei. Toisinpäin. Se on niin. Kato, semmonen köntsä sinne. Wow! Laita nurinpäin. Äiti. Näin. Ja sitten nurinpäin se kuppi. Noin. Äiti. Toi purkki. Yes. Ei. Siellä. Eikö se ole hyvä? Ei ollut hyvä. Mikä oli tuli jo liikaa. No mutta sitä saa tolleen hyvin pois. Ei hätää. Aina voi pistää takas purkkiin. Joo. Kokeillaan. Raulin mielestä ei ollut hyvää. Mikä siinä oli ongelma? No. Murre. Oliko se paha? Oliko se todella pahaa? Niin, että täältä Mämminiemen kulmilta toivotamme kaikille oikein hyvää pääsiäisen aikaa. Pääsiäisenhän vielä on aikaa, hetken aikaa, mutta mämmikausi on jo hyvässä vauhdissa, ainakin täällä päin ollut. Voit näistä valita, että koitatko pasteijalla vai pashalla vai millä höysteellä. Sanotaanko heippa? Heippa!
Punaisesta. Punaisesta ja painatko sen nenällä? Ei. Anna se. No.